kaikki, otetaan mut huomen. Itse jos en olekaan niin suosittu kuin luulen. Mitä jos ne kommentit kaikki oli oikees? Mä falvoin taas neljää, tää ahistus ei pois mee. Piitiks mun tunkee mun naama joka paikka? Sain parhaan friendinkin kanavaa jo vaihtaa. Kai mä oon heikko, jos paineisi hajoon. Tää ääni mun sisällä ei anna mulle armoa. Mitä jos koskaan en ikinä oo tarpeeks? Osaanko antaa itelleni anteeks? Ja sano peloille jo hyvästi. Mä teen näistä demoneista se toksinen ja vaikee. Mitä järkeä rakentaa, kun tuon vaan taas kaiken? Se on mun syy, jos mun baby lähti vetää. Eikä mä en oo vaan ansainnut ketään.